Jaa, se on nyt sitten aika liki jo. Routakin ehtinyt sulaa jo sen verran, että maa vavahtelee. Mitäs ne tänään sitten sai aikaiseksi? Se lähtikin kyllä pois sitten, että mahtaako tulla huomenna. Joo, onhan siihen aukkoon tullut. Siinä linnut ihmeissä, että mitäs täällä tapahtuu. Tuossa on sitten seuraava lohko toisen omistajan. Mutta no, tuosta sitten varmaan lähtee kaikki. Kai. Kaippa. Joo, tuohon tuonne ihan tielle saakka tuosta jo. No, saa nähdä sitten, tuleeko huomenna. Tuo nyt taitaa jäädä sitten vähän puita. Mäntyihin ei varmaan kosketa ollenkaan. Tuolla oli jossain ollut sieltä aikojen alusta saakka, kun tänne silloin muutinkin, niin emali vati on siellä vieläkin. Taas nähdä taltouvakko päälle. Joo, sitten taitaa olla sauna kohta lämmin. Pääsee paljonkin taas poreilemaan.